Moro, ja se osaa taas Siki täällä ja Rasta pelaa. Aivan, kyllä. Kummallakin meillä on... Prism Guard Shieldia hakataan nytten. Kummallakin meillä on taas sniperi näköjään. Joo. Tästä joku on mitään. Joku vitun Sikra MK3, mikä saatana nimi sekin on. Se on ruma tää pistooli. No niin onkin. Mikä pistooli? Mikä vitun kyrpä toi? Tässä on tommonen slipperimerkki tässä pistoolissa. Mitä vittua? Siihenkin on ahdettu joku akonkin suurin piirtein, tai RDS, mikä nyt onkaan. Ja sitä ei voi edes käyttää. This is very köyhä. No niin, mitä auto oli joku pellekatolla? Oi, on tää paska. Ui, melkein tupla fiidi, saatana. Hei tuolla. Ah. Yeah, ihanaa. Hei. Vittu tää kusee tää skope, tää ei tykkää kääntyä hirveesti. Eikä nää tyypit kävele tyyliin, kun on skopeen päällä. Niinpä. No niin nyt. Vittu näitä oikeesti, saatana. Tuon paskat. Kill confirmed. Vedin sitten nouskaupilla tuohon pelleen tosta. Ja ne näin, että tuli joku seisottu, tai sitten se olisi vaikään mä nähnyt sitä. Kuinka melkein ku... Ei oo. Tiedä. Sä oot tappanut yhä enemmän kuin mä. Mun rupee loppuu kurit, mun pitää vaihtaa tuo... Snip... Mun pitää vaihtaa varmaan snipaa. Hei Savoffi, mä haluun sen. Nyt mun on Savoffi, jes. Mä voin sillä tykitellä täältä ihan loppuun. Tarviin tähän kuuteen aika äkkiä tähän vitun Savoffiin. Mä juoksen tästä. No ei sitten! Tässä tehtävässäkin, muista meillä on tässä tehtävässäkin piti mennä. Piti sniikkailla tuolta sivusta, nyt mennään sitten sieltä. Joo, se on määrin. Mulla ei vittu kuteja mihinkään aseeseen, kuin perseestä joku voi olla. Hei, vaikka tos on alhaalta päin tässä kamisa. Kiva. Kiva alakertavarustus sulla. Naisen. Otat sä mun palleja siellä? Joo, joo. Joo, joo, persettä. Hei, okay. Hei, kiva perse. Not gay at all. Joku gay ampuu mua. Mä koitan tähdätä siihen, mutta se on ihan vitun gay. Sä kuolet ihan justiinsa. Mulla vittu loppu kuditkin tässä samalla. Vittu. Sä kuolet ihan, no niin. No niin. Vittu, kun mihinkään riitä kuteja tässä. Mä oon perseestä. No nyt on NY Harbor. Otetaan nyt joku vähän paremmat aseet. Otetaan Savov 7 molemmat, koska niihin riittää kuteja sit ne muilta aika helvetisti. Joo. Eli Assault, Savov 7 tohon Daskon 12, sit on snipapisla suurin piirtein. On ihan ylitarkka. Nyt mulla on taas tää rumakyrpä. Mikä vittu on rumakyrpä? No en mä tän nimeä tietä pistoon. En ehtinyt kattoo. Ehkä sä otit vääränlaisen klassin tai jotain. Eikö mulla on ihan oikea klassi, mutta... Mulla on assautti. Mutta siis kun siinä on kaksi pistoolia vaihtoehto, mitä voi ottaa. Joo. Se mä juoksen tänne. Ja mä joudun ounailemaan täällä näitä yksikseen. Eikö mä oon täällä sivussa. Sä sit tapoit sen mun nenäästä. Mä oon tappanut tässä jo vittu 6. Mä oon tappanut 2, oot sä ylpeä musta. I am very proud of you, son. I know, right? Frag out! Back out! Jotenkin vähän kemmoja ääni. Jotenkin vähän hiukan kituva. Back out! Joku pommittaa meitä. Mä pommitan. Sä pommitat isäs. Mä pommitan. Back out. So much case. Around the corner. Aim! Tuonne spävni yks tyyppi mun nähe. Vittu kuolkaa. Ei mä osun just ja just tohon vitun laatikkoon. Tai et mikä vittu onkaan. Miten helvetissä tää... Mä ammun ihan selvästi siitä ylitteen, että tää osuu näkymättömään seinään noin kudit, eikä ne jätkät kuolee. Mitä vittua? Mä nyt kyllä kohta rage quitti. Ei vaan. Rage is drunk! Pieni joku semmonen tuo reaktio. Vähän hidas. Mä oon niin heavy, että mä otan heavy klassinkin.
Aika hevi sää ootkin. Mikä senko mulla on? Mä en mitään senkoa halunnut. Mä saan joku... Hey, for noobs. Mä saan joku lightback-senkan, mutta ei mä saa senko. Niin. Ei sitten. Ota siitä. Nyt mulla on pudesta panokset. Se ei ihan niin läppä. No niin, onks laaset? Rumpereita incoming. Sulla on shotgun, hän se mulle. Mulla on vitun savotti. No mulla... Nyt mullakin. Ei oo kuolla. No nyt mä otan ton Batmani. No Pantam sitten. Pantami on joku vitun MP7 suurin se, piirtein. Se on Batman. Onks toi sinä? Batman. Sinä, sori. Hän on Pac-Man. Pac-Man. Hei, hunting riflein saa täältä. Saako? Pitää varmaan vähän raskovin tohon Pantamiin, jos mä rupeen nyt keräämään epätoivoisesti kuteja joka paikasta. Hei, mä saan tätä tiedä, että kaksi kantaa sitten. Where are you, sick ja siellä. Mullakin on tää mun vanha akkontti. Jos pitää varmaan ottaa mun uusi akkontti käyttöön. Tai tehdä uusi nimellä Rasta, mutta mulla on vieläkin tämmönen joku kusinen paska nimi. Tomzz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 
No niin, siellä on joku. Mikko ei jää, ei saatana joku. Lähtää. Noobsin bound, hei miten vitussa mä en osu tohon. Mä osuinpa sittenkin. Niillä on joku. Mä vaan B-hoppaan täällä keskellä taistelutaan ne tähän avoimelle. Eikä noi saa silti mua tapettua. Ei tyhmi yhtään. Enkä mä mennä saada noita tapettua. Tuu jollain kauhealla kusiruiskulla täällä. Kusiruisku. Tää Bantami on karmee kusiruisku. Koititko sattumalta? Koiti. Joo. Hirvee. Nyt näin juoksee kauden. Kyks go. Oho. Skills. Yeah, totally. Vetäis jonkun temper-sotin tässä, vois olla aika cool. Ai mitä vittu? Mä en pääse tonne tästä. Vittu, sä kuulit. Mä yritin päästä kallion kalalaas. Tätä, Santos Balls. Mä oon täällä yksikseen, nyt mä en vetää hirveen kämppivästi, koska ne on tuolla jossain pitkää kykkimässä, vitu runkkarit, saatana. Hei, sulla on siniset silmät. Hei, sulla on siniset silmät. Hei, mut oikeestikin siniset silmät. No joo, mutta tässä pelissä sulla olisi kauniin siniset silmät. Not gay! Okei! Vittu saatana! Vitun runkka. Miten musta tuntuu, että sä vielä aina eniten tappoi kun mä vaan pelleilen jossain? Miten musta tuntuu, että sä saat enemmän tappoi kun mä vaan pelleilen jossain? Miten mustakin tuntuu saada? Pelleilyn asiantuntija. Joo, otetaan sitten uusiksi tää koko servo. Otetaan kaikki mahdolliset mapit tuolta vielä mukaan. Three hill stay. The dam. Station. Stadium. Joo, mutta... Oliko muita? Oil refinery. Mä varmaan lopetan tän nauhoittamisen tähän nyt. Älä en vielä. Kuinka kautta on äänittänyt? Otetaan ne vielä uusiksi nää kaikki. Tän lopet vaan ja aloit uudelleen. Tietokone fucking... Program vai ei. No, ei tässä näy mitään aikaa, 23 gigaa tää on ottanut. No niin, ja sitten taas täällä ja... Ja koska salasana on niin salainen, niin mä sensuroin sen siinä. Siinä sensuroin Vegaa sillä sen salasanaa. ES. Vitu. Mutta kannattaa leikeä sit vähän niitä klippejä sitä, että tehdään vähän parempi. Sitten ei oo kaikki ihan yhteen putkeen. Joo, mä menen sitä kakilla. Moro. Kakee! Kakee! Me täällä alhaalla. Täällä on siivousvälineitä. Siivotaan tää paikka. Masturtaa siivoiksi. Tulee siivoijille vähemmän työtä. Kun... Nyt ei ollu yhtään runkkaria tuolla kämppäämässä. Eka tappo mulle, vittu. Ei ku... Jep, mulle. Mitä täällä alhaalla mahtaa olla?
Kyllä mä oon sama paikka. Ei täällä mitään erikoista. Mä menen ylhäältä. Mene sä vaikka alhaalta. Mä menen alhaalta. Moi! Tapoitko sä jonkun tai? Eiku, no voi vitsi, tossa niinku kämppäri. Joku tyyppi tuli mua selkään ja seisoskelees ihan 2 kertaa musta ohi haulikolla ja kuin hidas tahtiin. Ei siitä saanut mua tapettua, eikä se saanut edes osuttua mua kertaakaan. Voi fuck, mä nyt näköjään kuole. Mä tulin kauhean ryssinellä tästä äsken. Ei vittu, noit tulee 2 suunnasta ihan hirveet määrät ja... Mitä? Olis toi maailman eeppisin kuolema kertaa? Tullaan. Sillä kun yhtäkkiä kun muu asui kotiin, sit mä jotenkin lennän ihmeellisesti niinku jossain Rubberfruitin videossa mahalleni ja sit mä kuolen siihen. Johonkin I believe I can fly asentaa, vähän siistii. I believe I can fly! Nyt mä tiedän millä mä rupeen vetämään. Perkele, ei ku ei. Mä otan... Perkele, ei ku ei. Anta heavy. M14 sotkan tohon viere. Jee! Yeah. Tää sinko on kuule komia. Mesin siis jos sä meni... Häh? Sä vet tää sinko ihan onnäköisesti. Kun sä kävelet. Vittu hei, tässä on vain yks kuti. Oikeesti. Come on! Mullakin loppu sen takia ne kesken. You got to be fucking kidding me. Tässä on vain yks kuti. Ei voi olla oikeesti. Hei, älä juokse mua karkuun, mä tuun perässä. Mä yritän hyppitää poliisiauto päälle. Döööp! Mulla on kuorti niin pahilla, kun pystyy tässä, ja tää näyttää aika... kivalta. Tää näyttää ihan kivalta. Siis ihan oikeesti kivalta. Ja sä kuulostat aika kiiltä, mutta... Siis siihenhän mä panostan. Sataan! Onks täällä ketään? Siinä on tommonen yhtä. Mulla on vittu vaan joku paskanen haula, millä ei... Mikä ei yllä mihinkään. Tää mulla ei näkee... Vitsi mä otin tän sun singon ylös, sit siinä nykkaan panoksi. Sniper! Sniper! Sniperit sulla on perseessäs. No voi bitchi. Kun sä kuolit. Varmaan kai eeppisen näköinen kuolema siihen sun eteen. Löp! Silleen, jaa, moi. Kuoliks? Onks kivaa? Hei, is it fun to be dead? Hei, nää spoilersit jo kattelu. Vähän perseet sillä ei voi hardaa. Tää heiluu niin vitusti toi. Try hard, snipaa ja inbound. Hei, katso tuolta. Et pärjää. Mä pääsin selvisit, tuolta. Selvisit, katso selän taakse. Ei vittu, mulla on vähän helttejä jäljellä. Niin onkin. Mä en kestäis oikein kauheen kauaa enää. Ei parane rampoilla yhtään enempää. Hei, mistä mä pääsen pois? Ei kattakaa mä tykkään. Mä juoksee vähän kemmasen näköisesti. Just kun mä olin painamassa liipasin tänne vittu toi saatana tappo. Nyt tulee raiskauskuitti. Mä tapoin vaan yhden. Vituttaako? Mä tapoin 6. Mulla oli kaikista paskin loadoutti, et vituttaako. Ja nyt mä otan laiti. Ja mä vedän Bantam R30 AK-9 ruiskulla. Mä oon hieno. Ja Primus M415 vitu paskapista, missä on toi kaamea kyrpä. Kusi ruiskutus. Vähän hullua se. Miksei ne räjähdä noin laatikot? Eikö mitään? Ne musta tuntuu, että kun noi ampuu, ne räjähtyy, kun me ammutaan, niin ei mitään. Niin. No, mä otan tän pantamin tästä maasta. Stan! Musta tulee rampa kakkonen. Mä heitän tonne granaatin. Fag out! Fag out! Hintti ulkona, fag out!
Breakout! Ei, onks täällä jotain? Täällä on yleensä ollu helttejä, mut ei täällä vitun... Ei niinkään Koopsen, ei halua antaa kenkään hentää. Miks sulla on tonne helari ääni? Breakout! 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 Kari mä tosi... Mä oon mikään helari! Perkele, mä oon mikään. Mä en oo helari! Ei mut... Tappaa joku vitun snipaaja hikoilija, paska. Saatana. Millä sä pystyt kyttää sieltä paskan takaa? Paina alttia sitten sivulle päin vaan. Ai joo. Kiva. Voi vitsi, nyt menkää pois sitä. Mulla on vaan ottakaa... Panta vittu. Ei! Kusi ruisku ounits. Voi nyt mulla on paljon... Seems like it. No niin, sit ne vitun matsomiehet heti tulee siihen piittuilemaan, että sä kuolit pituttaa, miten tolle, että tulee aika pitnaa vaan. Mä oon ton nyt... Minkä mä otan? Mä otan Assaultin, ne menen Savov 7:lla. Nyt on muuten Startson X Beta. Missä sä oot? Startson X Beta? Mitä? Missä sä oot? Ei, mut mä oon päivänyt ihan jonnekin muualle kuin sä. Sä otit betan nyt. Jotenkin. Mä oon alfassa. Mitä? Voi jumalauta, nyt tää bugittaa. Koi? No ei mitään. No jotain pidettyä. Voi jumalauta, mä kuolin ton takia, kun tää ikkuna menee yhtäkkiä alas, kun mä rämpään shiftiä. Voi helvetti oikeesti. Mä inhoan välillä näitä koneita. Ohoho. No voi, jäi sitten. Jee, mä tapoin 4 enemmän kuin sää. Ei mitä vittua, mä laitan vaikka kuinka monta mappia lisää, mut nyt tässä ei jostain syystä oo niitä. The fuck? Ei sitten. Otetaanko 1v1 jo? No otetaan vaan. Nyt on joku paska mappi tästä näin. Team Deathmatch. Ja mikä olisi hieno mappi? Mitään tommosta kusis. Ahvena. Moro. Olen syönyt. Olen, mut hei, mulla on nyt vähän kiire. Joo. No siis, mulla on tässä toinen puhelu. No, moi. Tuun mutsi soittaa sinne. Komea. Ootsä nähnyt täällä playerista, etteikö täällä on 40. Suomi-poika? Vai Suomi-poiko? Shut up, you fucking mother.